Lääketieteellisessä tutkimuksessa tutkitaan usein ihmisiä, ja silloin kun tutkitaan ihmisiä, niin täytyy huolellisesti huolehtia heidän yksityisyyden suojastaan. Ja kaikki terveystiedot on erityisen herkkää aluetta, ja niitä koskee erityinen huoli siitä, että ne täytyy suojata hyvin niin, että ne pysyy tutkimuksen piirissä luottamuksellisina ja että tutkimuksiin osallistuvat voivat luottaa, että heidän tietonsa eivät leviä mihinkään. Ja sen takia niitä aina käytetään tällaisessa koodatussa muodossa niin, että näissä tutkimusaineistoissa, joita sitten käsitellään, niin ei ole enää henkilötietoja mukana.